Täällä takana olevassa eduskuntatalossa on nyt hiljaista. On meneillään Pohjoismaiden neuvoston istuntoviikko Tukholmassa ja kansanedustajat ovat vaalipiireissään. 20 vuotta sitten tilanne oli täällä kokonaan toinen. Silloin eduskunnassa keskusteltiin Suomen liittymisestä Euroopan unioniin. Syntyi yötä päivää jatkunut istunto, joka jatkuu jopa pyhäinpäivänä ja sen jälkeisenä sunnuntaina. Pyhäinpäivänä sentään järjestettiin parin tunnin tauko jumalanpalveluksen ajaksi. Kysymys oli siitä, että silloinen hallitus yritti ajaa läpi Suomen liittymisen Euroopan unioniin eduskunnassa ennen Ruotsin kansanäänestystä. Tätä monet kansanedustajat eivät pitäneet oikeana, vaan halusivat asian normaalin käsittelyn. Lopulta siihen päädyttiin, että eduskunnan kolmas käsittely oli vasta Ruotsin kansanäänestyksen jälkeen. Siinä ruotsalaisten niukka enemmistö päätti hyväksyä oman maansa jäsenyyden. He olivat siinä luulossa, että Suomessa asia oli jo loppuun käsitelty ja ratkaistu. Tämä ratkaisu merkitsi sitä, että Suomen ja Ruotsin liityttyä Euroopan unioniin menetettiin mahdollisuus Pohjolan yhteisön synnyttämiseen Euroopan talousalueen puitteissa. Pohjoismaiden neuvoston työtä on viime vuosina kovasti aliarvostettu. Alexander Stubbhan tuhahti julkaisukelvotonta kieltä käyttäen, että ei voisi vähemmän kiinnostaa. Asia olisi kokonaan toinen, jos olisimme muodostaneet Pohjolan yhteisön. Se olisi nyt merkittävä yhteistyömuoto Suomen ulkosuhteissa ja olisi ollut meille paljon parempi ratkaisu kuin liittyminen tähän Euroopan unioniin ja sitten myös rahaliitto EMU. Täällä Paavo Väyrynen, eduskunta.